itsetunto riippuu tosi paljon siitä, että miten sä näet itsesi. Huomaatko sä itsessä enemmän virheitä? Huomaatko sä enemmän itsessä hyviä asioita? Puhuuko sä itsestä enemmän positiiviseen sävyyn? Puhuuko sä itsestä enemmän kielteiseen sävyyn? Ja mä muistan, mä oon itse ollut jossain elämänvaiheessa ja aika lailla teidän ikäisenä. Mä oon tarkastellut itteeni tosi kielteisesti. Mä oon nähnyt itteni joissain asioissa ja monissakin asioissa epäonnistujana. Ja mä muistan, monissa vaiheissa vaikeutti mua esimerkiksi tutustumasta uusiin ihmisiin, koska mä ajattelin, että mä en ole mikään tutustumisen arvoinen tyyppi. Ja se on hienoa, kun sitä omaa itteensä ja rohkeutta omassa itsessään alkaa tämän elämän aikana pikkuhiljaa löytää enemmän ja enemmän. Ehkä säkin oot sitä samalla matkalla, että sä oot etsimässä sitä omaa itteensä, että kuka sä oot ja sitä rohkeutta sussa itsessä, että sä uskallat olla se, mikä sä oot. Välittämättä, että mitä se toinen, joku toinen ajattelee siitä, että kuka sä oot. Kumpaa kieltä sä käytät enemmän? Mä oon kaunis, mä oon ruma. Mä oon ihana, mä oon lihava. Mä pärjää elämässä. Aina menee kaikki pieleen. Mä en koskaan onnistu missään. Mieli toimii monesti hassusti, että jos joku asia on vähän haastava, niin meillä tulee se ajatus siitä, että nyt on kaikki asiat pielessä ja nyt mulla on koko elämä pilalla. Mutta miten sä näet oman itsesi? Meidän pää toimii niin kuin sanelukone. Me tavallaan ajatuksilla ladataan siihen sanelukoneeseen semmosia viestejä ja lauseita. Jos sä jatkuvasti ajattelet vaikka itsestäsi, että mä oon ruma. Ja sun mieli hokee sitä ehkä monta kertaa päivässä. Ja sun mieli hokee sitä monta kertaa päivässä, niin kuinka paljon sun mieli hokee sitä asiaa viikossa? Kuinka paljon sun mieli hokee sitä asiaa kuukaudessa? Ja kun se oma mieli kuulee sitä viestiä tarpeeksi omalta iteltään, niin se alkaa uskoa siihen. Vaikka maailman kaunein täydellisin ihminen kuulisi omassa ajatuksessaan jatkuvasti sitä, että sä oot ruma, niin se alkaa vähitellen uskoa siihen, sano kuka toinen sille mitä tahansa. Se oma mieli on meillä monesti se meidän elämän pahin vihollinen. Ja se mikä on hienoa on, että sä voit koska tahansa alkaa ladata siihen sun omaan mieleen semmosia positiivisia tsemppaavia viestejä sulle itselle. Ja tätä me myös vähän treenaillaan tänään.